Iya. Juuri tällä hetkellä ajattelen tätä kuntasektoria sen tehtävien karsimista. Me kokoomuksessa tulemme toimimaan niin, että niitä tehtäviä todella karsitaan. Siellähän kuntien lähipalveluissa pyörii parikymmentä miljardia riisuvaa rahaa. Ja me kokoomuksessa ajatellaan, että yksityiset yritykset hoitavat ne rahat paremmin, no ehkä omaan taskuunsa. Sote-uudistuksen läpivienti on ollut kyllä tuskallista. Täällä Helsingissä olemme yrittäneet leikata lähipalveluja, mutta täytyy kaikella ystävyydellä sanoa, että kommunistit ovat asettuneet poikki teloin ja alkaneet yhdessä asukkaiden kanssa vastustaa näitä terveysasemien lakkautuksia. Ei sellainen peli oikeastaan vetele. Mutta Laura on toiminut hyvin. Tsemppiä, Laura Räty! No niin, nyt joo. Kova on teksti tuolla suunnalla. Ja kuten tiedetään, Helsingissä on voimakas vastalause myrsky nousemassa näiden terveysasemien leikkaamista vastaan. Kokoomus esittää, että Helsinki olisi vain kuusi suurta terveysasemaa, ja sehän on suuntaan antava linja koko maamme. Ja mitäs nämä kaksi muuta aukkoa täällä on? Ruotsista on saapunut ihan tänne vierailulle entinen vanhan valtaaja, mutta kuitenkin joskus ollut tässä maassa. Tämä pankkikeinottelija. Mitä sä haluat tietää muuta? No, punaiset housut on nyt pois, mutta vauhti on aina kova. No, mä tälleen syksyllä viipin, että punaiset kulkee. Kommunisti pitää nyt parveita. No, mitäs minkä ne rahat on viety näistä pankeista? Eikö me rahat enää muut? No, mitäs se no niin, joo, siellähän. Mä oon viipin neroa, mä oon tämmönen tilanteen ero, että sitä ymmärrä pitää. Kyllä me valitettavat siellä vähän ollaan siitä saatu hajua. No mitä se on täällä on tämä mies, joka täällä taustalla häärää? No niin, täällä on perästä hiihtäjiä saapu, oliko se Matti Vanhanen vai kuka siinä hiihti? No hyvää päivää, helsinkiläiset. Enää 25 yötä hallitukseen. Hyvinhän tässä menee. Sote hoidetaan maaliin ja sitten NATO. Täällähän on ihan karmeita tekstiä, kuule on. Eikö se ole aikaisemmin EU:ta vastaan ja NATOakin vastaan, vai miten se on? Onko ymmärtänyt väärin? Olen ymmärtänyt vähän... Ainahan erilaisia hattuja pitää vähän kurmeuttaa, että kyllähän se siitä NATOakin joutuu. Etteikö sitä ole kaatamassa hallitusta? No, hallitus kaatuu, kun sieltä saadaan katiaispuolueet pois ja kukkahatut pois. Ne puolueet, jonka puheenjohtaja jäi saunassa erota, kun no, tehän tiedätte sen vanhan vitsin. Joo, vitsit on vitsiä. No mitä se Toppi täällä vielä pyyriä? No, halusin kertoa vaan, että meillä kokoomuksessa on kyllä innovaatioita. Me hoidamme nämä lähipalvelut, laitamme ne nettiin. Silloinhan on todella lähellä. Ja loput laitamme pyörille, ne voi tulla aivan kotiovelle asti. Ja jos lempifilosofi sanoisi, että onnistuminen luo onnistumista ja epäonnistuminen luo epäonnistumista. On siinä meillä miehellä filosofi. Ja mitäs tää nauletalla vielä pyörii? Tää on tuttu pankkikatu. Joo, onhan tää tuttu katu ja mulla on kaksi pankkia. Mulla on semmonen kauhea nyt ongelma, että mitä mä tuon, kun tuon pitäis lyödä lihoiksi. Mulla on se Norja, Vetvaltaa vai teko Tanskin vaikutta. Tää Norja, niin sillä on hienompi nimitys siinä, niin kyllä monta maata. Tää Tanskin vaikka siitä pitää, että se on vaan niinku leimattunut tanskalaiset pankit. Mä en nyt tiedä, mitä mä teen, että mä luulen mä heitän kruunaa tai euroa, että tuleeko kruuna vai kruuna. Jotenkin se on pakko päättää. Paljonko sieltä rahoja on tullut siitä sokerijuurikkaan viljelystä? Tehän saatte tätä EU:n tukea. Onko se sitä korkeavuoriston tukea vai mitä tukea se on? No, se on enemmän tuommoinen namuraha. Fanen doktrini. Joo, yrittäjä tarvitsee aina apua, sehän on selvä. No mitäs meidän Soini vielä? Tuleeko Timppalle mieleen jotain, että mikä tässä nyt olisi? No kyllä, minä tuon Aleksanterin kanssa olen sitä mieltä, että tuo koulutus on osa tätä suomalaista brändiä. Ensin poistetaan ruotsin kielen opetus ja sitten matematiikan opetus, se on vielä vaikeampi aine se. Hurjalta näyttää.
tämmöstä tekstiä nää julkapäri selittää täällä. Ja mä luulen, että kun mennään tuonne vanhan sisällä, niin saadaan ehkä vähän toisenlaistakin taustatietoa tähän, että missä tässä maassa mennään. Että suosittelen kyllä, että lähdette tuonne vanhalle sisälle ja otatte ohjelman siitä Infopiskiltä ja menette sitä seminaaria kuuntelemaan, mikä teitä eniten kiinnostaa. Ja